Voisin ottaa sellaisen kuin Alien Trilogyn ehkä tähän nyt sitten seuraavaksi työn alle myös sitten, koska se on aika klassinen Alien-sarjaan perustuva peli ja se on myös ensimmäinen kolmiulotteinen peli varmaankin tässä näin, mitä me ollaan pelattu. Päästään pikkuhiljaa tässä Alien-saagassa vähän niin kuin modernimpaan sisältöön. Ja mulla pyörii se tuossa DOS-boksilla, mutta se on alun perin, se on PlayStation-peli vissiin. Ja siinä on semmoinen juttu, että siitä DOS-boksi-versiosta taitaa puuttua se alkudemo myös. Eli niin kuin tuossa aikaisemmin me katsottiin toi alkudemo tai tuommoinen mystinen puuttuva video tuosta niin kuin tuolla ja vähän niin kuin mutkan kautta, niin musta tuntuu, että me joudutaan tekemään tässä myös sama juttu. Ja toi Alien Trilogy, vaikka se nimi on niin kuin Alien Trilogia, niin itse asiassa se on vähän mystinen se juoni siinä. Se ei niinkään pohjaudu Alien ykköseen ollenkaan. Se alkaa vähän jotenkin niin kuin Alien kakkosen tunnelmista ja sitten yhtäkkiä se siirtyy myös sitten Alien kolmosen tunnelmiin, ikään kuin ne olisi osa samaa planeettaa tai jotain silleen, mutta se vetää vähän mutkat suoreksi silleen, että se ei oikeasti suoraan perustu mihinkään niistä, tai se ei ihan niin kuin täysin noudata minkään niistä elokuvan juonia, mutta siinä kuitenkin sä oot itse ilmeisesti Ripley ja sitten sä joudut tappelemaan noita alluja vastaan. Nyt olisi kiva, jos sais ton systeemin tuohon noin, niin voisi katsoa sen alkudemon. Ei sitten tietenkään halua tulla sieltä nyt sitten. No helvetti, ei sitten. Ei sitten katsota alkudemoa. Mennään suoraan Alien Trilogyyn ja katsotaan, että mitä sieltä tuleman pitää. Hetkonen, se pitää kirjoittaa myös tuohon. Tuohon tikkeriin, että simistä on kysymys. Mustaks meni. Tätä on tullut pelattua sekä kyllä PlayStationilla että sitten tuolla DOSilla, mutta mä en ole ikinä vetänyt tätä läpi silleen, että jossain vaiheessa nämä kentät muuttuu niin vaikeiksi, että en ole sitten päässyt eteenpäin tai sitten niin sokkeloisiksi ehkä pikemminkin. No, kylläpä se kestää latailu nyt sitten. Tuskaisen kauan. No niin, sieltähän se tulee. Eka Alien-leffa tosiaan muuten julkaistiin 1979, eli sehän täyttää pyöreitä vuosikymmeniä tässä nyt sitten vuonna 2019. Juhlavuosi siis. Okei. Ja niin kuin sen ajan peleihin kuului, niin siis tässä pitäisi olla CD-audio. Mutta se on se huono puoli, että tässä niin kuin DOSBox-versiossa ei nyt niin kuin, ei kuulu musiikki eikä ole sitä alkujuttu. Vaikka tuossa musiikista mainitaan, niin se ilmeisestikin sitten tulisi tuolta CD:ltä. Hei, nyt me saatiin toi opening cinematickin. Katsotaas toi
Saataisiko me sen näkymään tähän alkuun? Jaha, tää rupes täällä jo näyttää jotain. Näyttääkö se jotain demoa kenties meille myös? Joo, se näyttää demon siitä, että miltä tää peli näyttää. Eli se on tämmönen Doom-tyyppinen näkymä. Burke, we've lost contact with the colony on LV-46. Okei, kun täältä lähtee. Perkele, stop. Burke, we've lost contact with the colony on LV-426. Niin katsotaas nyt tää. Take Gorman and his team to investigate. Alkudemo. We don't want anyone to learn that the company has deliberately infected colonists in order to smuggle alien specimens past ICC quarantine. Yes, sir. It's imperative that you get Ripley to trust you. She's familiar with the Xenomorph, and we may need her help to bring one out alive. Understood. Mutta se niinku Burke ja joku toinen puhuu niinku tuolla. No niin, nyt älä nyt käynnistä sitä demoa siellä. Obviously they won't be aware of your team's mission. Eli tutun näköisesti Aliens-leffan niinku miljöitä. Avaruusjääkärit menee tonne tukikohtaan ja hommat menee päin helvettiin. Good luck, Ripley. Ali nyt hyökkää tällä kertaa kitarasoolojen rock'n'rollin saattelemana. Ja ovet menee kiinni ja siinäpä se sitten olikin, että ei se sen kummempi alkudemo ollut, mutta olipahan nyt kuitenkin sellainen. Ja tota, nyt jos meillä ei toi musiikkikaan kuulu, niin mehän voitaisiin itse asiassa laittaa se täältä soimaan. Katsotaan, löydetäänkö me Alien Trilogy OST. Löytyi. Tää on tätä sama kuin tossa. Jaha, se rupes näyttää demoa taas. No niin, nyt kuuluu musiikkikin. Okei, start game. You're advised to clear the entrance for the marine drop crew by removing crate and barrel barricades and dispatching any xenomorphs you may encounter. Note that due to the protective design of the barrels for transportation, your 9mm will be ineffective in their removal. Search out alternative means. En tiedä, olisiko tää kyllä itse asiassa toi alku. Wow, mitä tapahtuu? Alkuvalikon musiikki, eikä niinkään tää ekan kentän musiikki, mutta sieltä tulee heti Facebookeri vastaan. Ja tää on mielenkiintoinen nää. Tuolla näkyy tämmönen facehookkari, mutta se aktivoituu vasta sitten, kun mä menen tarpeeksi lähemmäs. Täällä on nyt tämmöset barrikaadit sitten, ja tota, nää pitäisi jotenkin purkaa. Ja tuolla yksi facehookkari näkyy tuolla barrikaadin takana. Se näkyy myös tuossa liikkeen tunnistimessa.
No niin, ja facehuggeri hyökkäsi naamalle, ja tämä on siitä hassu, että kuten Alien-leffoja katsoneet tietävät, niin jos facehuggeri sun naamalles menee, niin se on sitten kuolema kyllä, koska sun sisällä on sitten se alieniparasiitti, mutta tässä pelissä se on vaan tommonen pieni haitta, että tämän facehuggerit voi munia tämän sisälle vaikka kuinka monta alienin sikiöä, se ei niinku, se ei tunnu missään. Sieltä sai automaattikartan. Ja sieltä saa taas haulikon, mikä on sitten siitä kätevä, että sillä saa avattua näitä laatikoita. Mutta sitten niistä laatikoista voi näköjään myös tulla facehyggereitä vastaan. Mutta tällä haulikolla voi myös tuhota nämä barrikaadit. Aha, ja sieltä tulee eka allu. Täysikasvoinen allu vastaan. Haulikosta paukut, mutta onneksi täällä on tämmönen maaginen pistooli, jossa on ikuinen määrä luoteen. Jaha, Falken 23kin arvostaa hömppää. Kiitoksia arvostuksesta. Ja oliko niin, että Falkenista tuli ehkä nyt meidän 50. tilaaja sitten vihdoinkin. Voimme aloittaa täällä uusintojen näyttämisen sun muut bakkanaalit täällä kanavalla. Eli ehkä tämä on suuri juhla meille. Kuka tietää? Siihen liittyy myös se, että sitten pitää ruveta miettimään noita hymiöitä tälle kanavalle. Tähän voi tehdä omat custom-hymiöt, eli emotit. Pitäisi keksiä hyvät hömppähymiöt. Sieltä voi saada joko terveyslaastareita tai epäterveys. Möllejä noista laatikoista. Koskaan ei voi tietää, mikä yllätys tulee. Mutta hetkinen, mitenkäs me päästään tonne takaisin? Koska ne kaikki barrikaadit on hävitetty täällä? Nämä on siitä mielenkiintoisia nämä alienit myös, että näissä on vähän, tai ihan suoraan rynni päälle, että toikin niin kuin meni tonne piiloon vähän niin kuin, op! Ja ne voi tulla noista ilmastointikanavista ikään kuin, niin, kuin, niin ne ei ole ihan yhtä idioottimaisia kuin jossain Doomissa viholliset. Toki yrittää paeta selvästi. Mä näen sut, turha yrittää mitään. Täällä on yksi barrikaade, mitä ei ole tuhattu vielä.
hermoja raastava motion detectorin piipitys on tässä vallinnettu myös ensimmäistä kertaa kunnolla, ja sieltä tulee facehookeri taas naamalle. Ei tunnu missään. Parit facehookerit silloin tällöin, ei se nyt ole niin... Ei se ole niin nuukaa. Mutta... Tässä on meillä tämmönen automaattikartasto sitten, ja... Tässä on eri... Hienot 3D-mallinnukset kaikesta siitä, mitä me voidaan saada. Tässä saa myös liekinheittimen, pulssikivääri ja smart gunin. Tässä on tää missio... Ei riitä, että se pääset tehtävän tai niin kentän läpi, vaan toi missio pitää myös suorittaa. Mutta niin kun, on olemassa sellainen missioprosentti, mikä, niin kun, mikä pitää saada täyteen. Ja sitä ei näköjään voi tarkistaa mistään erikseen, mutta ehkä mä oon nyt sit suorittanut tän kentän vaatiman mission. Jos mä yrittäisin lähteä pois täältä sitten, niin tähän kautta se onnistuisi. Tää on itse asiassa se musiikki, mikä tässä pitäisi soida. Koska mä muistan tän musiikin. Okei, kaikki saatiin lähestulkoon tehtyä, eli se oli melkein täydellinen tehtävä. Pitäisikö tallentaa tähän? Siinä on hieno kovalevyn kuvakin pyörii siinä. Nähtävästi mä oon jo tallentanut tähän aikaisemmin jossain vaiheessa. Continue game. You must locate the main junction room and activate all three control panels. This will allow further penetration into the colony. Pick up any seismic survey charges as they are essential for the removal of temporary walls. Mm-hmm. Hitto toi on. Se on kaassa tai savua. Kuollaankohan me, jos me kävellään tuohon. Tässä ei voi tietenkään tallentaa tehtävien välillä. Tehdäänpä sillä lailla, että laitetaan toi soimaan. No niin, älä sekoa. Come on. Joo, näköjään toi vähän kärtsää meitä, mutta en mä ainakaan saman tien kuolla tosta sumusta. Siinä on sikäli hauskaa, että Doomin piti alun perin olla Aliens-elokuvaan
pohjautuva peli, mutta tosiaan sitä lisenssiä ei saatu, tai sitten ei saatu tarpeeksi vapaita käsiä sen lisenssin käyttämiseen, niin sitten Doomista poistettiin nämä alienit. Mutta siinä on edelleen avaruusmariinit, mutta että nyt sitten tämä on ehkä se peli, mikä Doomista olisi tullut, jos se olisi saanut käyttää sitä lisenssiä. Jossain kuuluu pienten jalkojen kipitystä. Tää ei vaan mikään ovi aukeaa. En tosta kartastakaan näe, että mihinkäs tässä pitäisi mennä. Aha, mutta täällähän on tämmönen nappu. Door powered up. Inhotus. Tuu tänne. Wow. Hyvin. Täältä tuli kauhean facehookerien väijytys. Tää Ripley myös niin kun tässä heittää välikommenttia täällä jotain. Take that! Ja is that all you got? Minna muuta. Aha. Täällä oli myös isojen allujen kokous. Seismisiä laukaisimia meidän piti etsiä ja niitä täältä löytyy ja noilla tulee jotkut overit takas päälle. Ehkä me saadaan noita oviakin vähän auki. Voimakkaita facehookereita, kun ei meinaa millään talttua. Nurkan takana piilossa ovella aulu. Täällä on tämän siirtokunnan joku keskus. Ja
Magneettinauhoilla toimivat nuo tietokoneet, Kela-nauhurit, se on tietysti tärkeää. Huipputeknologiaa olla olemassa. Weyland Yutanilla on vain parasta laatua. Televisioistakin näkyy pelkkää lumisadetta, kuten asiaan kuuluu. Jaha, ovi tuolla avautuu. Real to real. Näinhän se on. Perkele, pääs karkuun. Hyvin toinenkin tuli. Hyvin! Inhotukset. Nyt on noita chargeja on 4. Se olisi, se sanoi jotain temporary wallseista. Väliaikaiset seinämät pitäisi pystyä niillä räjäyttämään, mutta missä täällä on väliaikaisia seiniä? Hetkonen, noin muuten on niitä. Mistä, milläs mä sen oikein sen chargen asetan? They are essential for the removal of temporary walls. Joo. Täytyy kyllä sanoa, että mä en tiedä, miten mä asetan tuollaisen chargen. Mulla on niitä 4, mutta... Koska toi ei räjähdä normaalilla käytöksellä. Tuosta se katsoo taaksepäin, mutta se ei ollut se, mitä haettiin. Mikään nappi ei nyt kyllä tee yhtään mitään. Wow, okei. Kakkosnappi. Hiiren kakkosnappi oli oikea ratkaisu tässä tapauksessa. Selvä juttu. Onneksi tässä ei ole nähtävästi splash damagea, koska me ei kuoltu tuohon räjähdykseen. Hei, flamethrower. No niin, nyt asiallista. Burn, baby, burn! Mutta toi kyllä polttaa noin varastonsa aika nopeasti, eli sitä kannattaa varmaan säästellä sitten, kun sitä oikeasti tarvii johonkin. Mut siis mitä?
Se yksi seinä me saatiin tuhattua, mutta mitäs sitten? Mikäs täällä vielä odottaa löytäjäänsä? Aktivoitu. Toi on aktivoitu. Ovi ei aukee. Aha. Okei. No se olikin sitten tehtävä valmis siinä. Selvä. Ei kai siinä mitään. Save game. You may rearm your arsenal here, but we can only hover for 60 seconds as the area is about to self-destruct. Ensure that you arm up before we pull you out. Okei, okay, eli tässä pitää vaan niin ottaa niin paljon aseita kuin löytyy vaan. Eikä siinä sit mitään. Pitääks täällä tosiaan ite myös lähtee pois ennen kuin täällä räjähtää vai? Vai mitä? Tässä olisi näitä temporaareja seiniäkin. Ne vois periaatteessa räjäyttää jos haluais, mutta... No, enpä tiedä. Ehkä meidän pitää häipyä täällä. Mistä me tultiin? Tuolta. Mun vaikee lukea. The recapture of the colony is progressing well. However, as we have feared, our security people have been infected and must be eliminated. Power up all of the lights, destroy anything that lives, and pull out so that we may remove any carcasses and secure the area for rehabilitation. Okei, eli tää on mielenkiintoinen juttu, eli myös ihmiset pystyy jotenkin olemaan alienien infektoimia tässä näin. Niin no, ehkä jos niillä on sisällään niitä alienembryoita. Ja tää on hyvä, laita valot päälle ja tapa kaikki, niin me voidaan uudelleen muuttaa tonne asumaan. Rehabilitation. Kuulostaa erittäin hyvältä. Mä ainakin haluaisin tulla asumaan tällaiseen paikkaan, mikä on ollut täynnä jotain tappavia alieneita ja sitten vielä jotain ihmisiä lahdattu sinne. Siis sieltä tulee ukkeli. Ja ne rupee niinku ampumaan mua. Eli tässä on myös ihmisvastustajia. Mutta ehkä se pitäisi vaihtaa musiikkiin nyt sitten, jos tässä tulee eri kenttä. En mä tiedä, mikä musiikki tässä pitäisi soida oikeasti, mutta kokeillaan nyt vaikka tota sitten. Tämä vaikuttaa hyvältä.
Hetkonen, täällä löytyy uima-allas. Hätevää. Valot piti laittaa päällä. Lähteekö se tästä? Joo. Nyt näkee uidat täällä. Kun sitten tulevat asukkaat tulee tänne kivaa mukavaa facehookerikylpyä. Kukapa ei haluaisi muuttaa tänne asumaan. Naapurit on vähän mälsiä ja sit kaikkea happotahroja löytyy ja kaikkea veritahroja. Voi olla, että ei ole siivous mennyt ihan kohilleen silleen. Sä avaat jonkun kaapin oven, siellä on joku irtopää tai joku alienin muna löytyy sieltä. No, me ollaan vähän niinku kuitenkin tämmönen sit siivoustiimi tai siis tuholaistorjunta. Sehän on se, kun joku kämppä on täynnä jotain tällaisia ikäviä otuksia, niin tuholaistorjujan pitää tulla sinne siivoamaan se paikka. Niin kiva just muuttaa tommoseen paikkaan, missä kun sä avaat jonkun laatikon, niin sieltä tulee tommonen ylläri-pylläri facehookeri vastaan. Whip! Inhotuksia. Nyt tulee edestä ja takaa niitä hukkereita. Jaha, ja ovi ei oo auki, eli se varmaan johtuu siitä, että mä en löytänyt sitä paristoa siihen isoon nappiin. Eli aina kun on tämmönen iso nappi, niin siihen tarvii olla paristo. Pääsisikö täällä ylöskin kenties? Täh. Vai oliks toisen appi, joka avasi sen oven tuolla ylhäällä? Joo, okei, näköjään. Ruokasalissa. Hallu todottaa ruokaa ja minähän olen näköjään tarjoutunut niille siitä sateriaks tänään. Meni ravinnot meiltä sivusuun. Tää ei myöskään perinteiseen Doom-tyyliin osaa kattoa ylös eikä alas tai hypätä. Tää osaa kattoa ylös ja alas, mutta vaan silloin kun se kiipeää esimerkiksi tällaista ylämäkeä. Personnel.
tää ovi ei avaudu. Tää siis saada auki jostain muualta. Moi. Terve. Täällä Ripleillä ei mitään kovia tunnantuskia ole, se vaan ampuu kaikki, jotka tulee vastaan. Kakkonen ja nelonen. Kakkosnelonen. Ei aukee. Nelonen aukes, mutta siellä on vaan tää ruokasali tai joku muu. Mitäs täällä sitten on? Sysimillimetrisestä ei ole kyllä oikein mihinkään. Kuolen nyt. Kuolen nyt. Noniin, kiitoksia. Siihen meni aika monta lippaallista siihen halluun. Tarvii sitä haulikkoa, tää ei nyt riitä tää. Mitä hittoa? Ihmistäkin saa ampua aika monta kertaa. Aika kova jätkä, otti varmaan lippaallisen sekin mahaan se ennen kuin kuoli. Tää on näköjään toi nukkumisalue. Tässä valot päällä. Ihan kiva, mutta nyt mä kyllä mielelläni ottaisin niitä haulikon pateja jostain vai. Vai voisikohan ton barrikaadin tuhata tuolla liekin heittimellä? Rai. No, ainakin se hajos osittain. Onks tuolla Facebookeri? On. No se odotti siellä mua. Mä näin sen kyllä, mutta... No niin, tässä näkyy tää tekoälyn älyttömyys. Toi alieni vaan odottelee tuolla noiden tynnyreiden takana, eikä niinku osaa tulla tuolta. Tää ampuu kaiken, mikä liikkuu, ja tää ampuu myös noita, mitkä ei liiku. Ne vaan seisoskelee siinä. Okei. Ne oli vähän tyhmiä alieneita tällä kertaa. Burn, baby, burn. Klassikkolainen. Steam valve closed. Okei, nyt meni kaikki noin höyryputket kiinni. Sehän on kiva.
sieltä ei tullut muuta kuin facehuggeri. Ei olisi pitänyt avata niitä laatikoita. Mihin sä luulet meneväsi? Okei. Mihinhän tässä nyt pitäisi sitten oikein suunnistaa? Täällä oli vaan tää uima-allas. Tuolla näkyisi niinku yksi ovi, mitä ei ole avattu ainakaan vielä ehkä. Eikö toi näyttäydy ovena tässä kartassa, mutta se ei ole ovi. Voinko mä laittaa siihen... En mä voi räjäyttääkään sitä näköjään. Outoa. No mitäs sitten? Mikä meidän tehtävä oli ylipäänsä? Laittaa valot päälle. No mut ehkä mä oon nyt laittanut kaikki valot päälle. Voinko mä nyt vaan häipyä täältä sitten? Voisiko se olla oikea ratkaisu? Ei. Tää ovi ei aukee. Mitenkäs täältä pääsis sitten oikein pois? Turn on all the lights and then pull out. Täältä ei päässyt mihinkään. Pala, pauva, pala. No joo. Näinhän se kirjaimellisesti sanottuna on. Eiku hetkonen niin. Tää oli tää. Mikä piti laittaa päälle toi paristo. Eli aukeaisikohan se nyt se exitti täältä. Ei. Toi ei oo avautunut. Mikäs sitten? Missä täällä on ollut joku ovi, joka ei oo ollut auki aikaisemmin? Kuitenkin, että door activated, ja toikaan ovi ei suostu avautumaan, miksi? Tämä Alien Trilogyn ehkä just suurin ongelma on ehkä ei niinkään, että nämä kentät on vaikeita, vaan että nämä on sokkeloisia. On vaikea päätellä, mihin pitäisi mennä. Kaikki alueet on nyt kyllä koluttu mun mielestä. Moneenkin kertaan. Tää on nyt ihan ympyrän kiertämistä, mutta miksi tää ei aukea tää ovi? Mitä tässä pitäisi tehdä? Mennään uimaan. Ei.
Aa, täällähän se oli. No niin. Salaisuuksia jäi 50% huomaamatta. Eli tässä on vähän niin kuin Doomissa myös sit jotain ihmeellisiä salaisia paikkoja, mitkä pitäisi jotenkin huomata, mutta en tiedä mitä. Once again, an area of the colony has been totally infected. Retire all enemy life forms so that the Marines may enter and secure the area and remove any suspect biological samples for destruction. Collect all ID tags so we can confirm that no samples have been removed without our knowledge. Lisää tuholaistorjuja hommia Ripleylle. Miksiköhän ne marinit ei tee tätä hommaa? Miksi tämän Ripleyn pitää hoitaa nämä hommat? Osumatarkkuus ei ole mitenkään päätä huimaavaa myöskään, koska tää ei voi tähdätä mitenkään. No niin, ja sieltä tuli taas facehookeri. Vauvat. Oh shit. Wow. Aika siisti. Täältä löytyy tämmönen kryo pakastin niin kuin tossa Alien ykkösessä, eli tää on nyt on vähän niinku viittaa siihen alkuperäiseen elokuvaan myös. Nää saa jopa avattua nää kryokapselit. Hyi! Sieltä tuli vastasyntynyt aulu. Identiteetti tääkin löytyi sieltä, okei. Okay. Niitä tägejähän me tultiin tänne hakemaan. No niin, nyt ei oo enää mitään muuta kuin tää maaginen pistooli, johon ilmestyy aina yksi lisää koko ajan. Pistooli, josta ei voi loppua luodit. Vähän niinku tuossa Serious Samissa itse asiassa. Siinä oli myös taikapistooli, johon tuli koko ajan lisää luoteja. Okei, siltä sai yhden identiteettitagin. Mestä tähän sitten. Okei.
olisi ihan kiva, jos saisi esimerkiksi noita haulikon panoksia jostain. Luoti kerrallaan, se kuitenkin siitä sitten lopulta aina lopettaa sen riekkumiseensa se aulu. Noniin. Nämä värivaloefektit on saattaneet olla itse asiassa aika edistyksellisiä siihen aikaan. Hirveästi värivalaistusefektejä ei ehkä vielä ollut videopeleissä 3D-jutuissa. Ainakaan Doom ei pystynyt vielä tekemään värivaloja. Laitetaan valot päälle tänne. Kuitenkin. Ei tullut valot päälle. No voi helvetti, täällä on tietokone. Toimisiko se? Ai niin, tässä on muuten se myös hienoa, että tässä pystyy rikkomaan laseja. Ooh yeah, kattokaa mitä mahtavaa. Edistyksellistä grafiikkamoottori teknologiaa. Siihen ei Doom pystynyt aikoinaan. Tää tekniikka ei täällä toimi kyllä. Mitäs tämä sitten? Mitä se teki? Ei mitään. Täällä on joku huggeri jossain. Kuuluu kipittelyä. Take that! Take that! Aha, hei, se oli valokatkaisija. No niin. Nythän täällä näkee paljon paremmin. Siinä oli yksi identiteetti tagikin, se oli tärkeää ottaa mukaan. Täällä tuli jo käytyä. Mitäs sitten? Noin maassa menevät otukset on vaikeita jotenkin tämän tähdätä, kun tää ampuu eteenpäin, mutta se ei osaa tähdätä maahan. Tää on papereita jäädy siitä jollain. Onks
Onks täällä jotain tägejä jossain? Ei näy. Se ampuu tonne seinille, eikä tota lähestyvää uhkaa. Hei, nyt löytyy asiallinen laite. Pulssikivääri. No niin, nyt puhutaan asiaa. Mutta mitäs nyt sitten? Täällä pitäisi oikein toimittaa. Ollaanko me nyt löydetty kaikki identiteettitagit jo? Ollaanko me tehty identiteettivarkaus? Mitä täältä pitäisi vielä löytää? Riittääks tää? Kato, vaan 62%. Nyt mä en tiedä, riittääks toi. Ehkä se riitti. No, näköjään. Before the mass infection, some colonists sought to smuggle samples out for personal gain. Allegedly on behalf of the company, the garage area was the central point of four crates entering and leaving the colony. It is imperative that you destroy all crates and their contents to ensure that this illegal trade does not resume. Joo. Joku yrittänyt salakuljettaa jotain alienimunia himaansa. Nyt on klassinen elokuvasta tuttu pulssikivääri käytössä. Tuolla seinän päälläkin kiipeili joku hookeri. No niin, ja siinähän se alienin muna olikin. Parempi olla viemättä tollaista yllätysmunaa kotiin perheelle. Alieni jossain tuolla yläkerrassa vissiin. Joo, siellä on siellä. Tämä kenttägeometria on jonkun verran edistyksellisempää ehkä kuin tuossa Doomissa. Tässähän on myöskin tollasia kohtia, missä on niinku viistoja alueita, mutta nyt tapahtui jotain outoa, nyt mä kävelin jotenkin vinoon.
täällä ei ole yhtään momentumia tässä liikkeessä, että se putoaa niinku kivi alas. Se ei saa aikaan mitään niinku vauhtia tuohon kohtaan. Mitä nyt sitten, kun pitäisi päästä tonne noin? Pitääkö se painaa uudelleen tosta jotenkin tosta napista? Okei. Nyt joku ovi on avattu jossain, mutta missä? Hyppiä tää ei osaa yhtään myöskään, joo. Täällä on munavarasto. Jotenkin mennyt rikki täältä tää alue. Dangerra. Täällä on haarukka trukki tai vastaava. Mitä, oliks toi kertaluontainen juttu? Tuon olis pitänyt juosta saman tien. Battery required. Joo. Räiskintä. Mutta laitan myös granaatteja. This should do the trick. Kovalasti piilaskeli tuon laatikon takana. Luulin, että mä en huomannut.
Täältä löydetään Marinien auto. Tuolla auton alla piileskelee joku facehooker ja mä näin sen. Tule pois sieltä. Rohkeasti vaan. Tämä on erilainen tämmönen auto. Tällaista autoa ei nähdä siinä elokuvassa, mutta tää on se elokuvista tuttu. No niin, älä nyt tuu naamalle, kun mä yritän kattella hienoa autoa. No voi helvetti, nyt loppu. No niin. Niin mä olin kertomassa sellaista noppitietoa, eli siis niin kun tää auto, niin kun mikä tässä näkyy, niin siis sehän oli... Se on oikeasti olemassa oleva auto, siis se on sellainen, se on näin matala. Se on semmonen, millä niin kun tuolla lentokentillä operoidaan. Joku on ehkä nähnytkin sellaisen, kun on lentokentillä käynyt. Ne otti sellaisen auton ja muutti siitä tällaisen, että se näyttäisi niinku tämmöiseltä militäärivehkeeltä, mutta se selittää, miksi tämä on niin erikoisen näköinen. Se on ihan oikein semmoinen brittiläinen lentokenttäauto. Tuolla auton alla on nyt vielä joku piilossa. This isn't the exit. No mitäs helvettiä, patteri puuttuu. Mistäs sellaisen nyt tähän hätään löytää sitten? Aha, siellä olikin exitti jo. Okei, nyt missio oli vain 41% tehty. Nyt näyttää pahalta. Päästiinkö me silti sen läpi? Voiko tehtävän vain jättää suorittamatta ja silti päästä läpi kaikki hommat? Näköjään. This entire section is the beginning of an ideal cocoon storage area for the Xenomorph, and it is the outer reaches of what we believe to be the Queen's Nest. Previously, synthetics were dropped in to protect the colonists, but it seems that all colonists have been infected. The synthetics are still guarding. Remove them to gain access to the Xenomorph lair. Täällä on robotteja, tai siis androideja. Suojelemassa nyt sitten tätä pesää. Pelasme. Wop. No, katsotaan mitä tulee vastaan. Kovaa vastarintaa ainakin heti alkuun. Tuolla on munia, mutta tää ei osu niihin täältä, koska tää ei saa tähdätä. Mutta alienien kuningatar mahdollisesti ja sen pesä on tässä jossain lähellä. Joo, siis noi onkin vaarallisia. Noi on tollasia androideja, joilla on smartphoneit, eli erittäin raskaat automaattiohjautuvat konetuliaseet. Se ei kuolekaan ihan herkällä. Menes nyt androidi siitä uneksimaan elektroonisista lampaista, vai mitä androidit nyt tekeekään vapaa-ajallaan.
Mä oon kyllä tullut hirveästi dabageja tekevän. Onkohan mulla vähän liian helppo vaikeus taso tässä kenties? Ehkä tää vaikeutuu vielä, mutta nyt ei oo kyllä tullut hirveästi. Mä en oo kuollut kertaakaan vissiin vielä tässä pelissä. Säästellä noita granaatteja, sit jos me kohdataan se muukalaisten kuningatar, niin sitä vastaan olisi hyvä olla parit granaatit tallessa. Musiikit tässä kyllä itse asiassa. Ei välttämättä niin sen elokuvan tyyliset, mutta miellyttävä. Moi. Burn, baby, burn. Okei. Burn, baby, burn. Täällä näkyy muutakin burnaa vai jo asia. Toi vaan kieltäytyy kuolemasta. Hei, mitä nyt tapahtuu? Mitä nyt tapahtuu? Se vaan heitti takas tähän näin. No voi, mitä helvettiä. Tähän nyt oli yllättävä temppu. Miksi se heitti mut vaan ulos tuolta koko pelistä? Kyllä mä nyt vielä se alieni muukalaiskuningatar saadaan hengeltä vielä tässä piru viekö. Ei mä nyt voida luovuttaa enää sitä. Mutta sen voisi kyllä ehkä tehdä, että
tuolta optionsista voisi ottaa tota. Jos ottaa ton Raging Terrorin vaikka vaikeustasossa, koska musta tuntuu, että noin viholliset ei tehnyt damagea paljon ollenkaan. Eipähän se sitten muuta kuin alusta vaan koko helvetin kenttä näköjään. Voi helvetti vielä. Ei voi mitään. Niin, musat unohtu laittaa päällä. Joo. Mielenkiintoista tämmöstä hengityskoneen ääniefektiä tässä soundtrackilla miksat. Kyllä luoti maistuu, eikä tunnu missään. Täällä se viimeksi sekos tää peli, joten... Tonne ei pääse tätä kautta. Yrittää mennä tätä kautta, mutta täällä on liekit lyö. Aha, hei, tää näyttää alienin pesältä.
Kyllä me tästä sitten päästään muukalaiskuningattaren visiitille. Okei, missiota tuli vaan 25% nyt tehtyä. No, silti me näköjään päästään eteenpäin. Katsotaas miltä näyttää muukalaiskuningattaren luo. Ei se vieläkään ole kuningattaren homma. You must seek out all the remaining colonists and retrieve their ID tags so that we may assess the speed and level of infection. We believe that these colonists are alive. We must insist that you perform a thorough search of the area to check for nests where the colonists may be stored. Okei, eli nyt meidän pitää käydä tää muukalaisten pesä läpi. Tästähän tulee mieleen tosiaan vähän toi... se pesäkohtaus tosta. Tosta. Aliens-leffasta. Otetaan tää musiikki loopille, niin ei tarvi vaihella sitä koko ajan. Täällä on täällä Kill me. Seinässä näitä kolonisteja osana tätä pesää aivan kuin tuossa leffassakin. Missä joku puhuu? Hei, toi osaa kivetä katossakin toi alien. Tai ei osaa ampua sinne kattoon. That's all you got. On niin pimeätä täällä, kyllä täällä. Mä hetkinen, tuolla on shoulder lamppikin. Ahaa, okei, täällä shoulder lampilla näkee paljon paremmin sitten vissiin. Joku huutaa, että kill me tai sanoo täällä, mut missä? Kuka puhuu? Kill me! Joo, tapetaan heti kun nähdään, että mistä ääni kuuluu. Eiskö tätä pystyy räjäyttämään jotenkin tätä seinää? Ei avaudu kyllä täältä suunnasta. Hei, siinä oli yhtäkkiä ovi. Kill me.
tai sitä lampusta loppua virta. Syvempänä pesässä. Tuolla näkyy munia. Alas pääsee nyt sitten oikein. Tästä vaan. Oh shit, nyt me ollaan näiden munien keskellä täällä. Dammit, todellakin. Liekin heitimellä tilaa. Burn babies, burn. Otetaan vielä yhdet facehookerit siihen. Ei se enää tunnu missään. On jo niin monta tollaista muukalaissikiöä sisällä, niin otetaan vielä parit päälle siihen. Yksitoikkoiset repliikit tällä Ripleyllä tässä. Okei. Onks nyt pesä sterilisoitu? Onks täällä vielä alluja jossain? Tai niiden poikasia? Voi saatana, missä se patteri sitten on? Patteri puuttuu. Sokkela löydetty tähän näin, mutta
tähän löytyy ihan kunnon asevarasto. Ei paha. Sieltä löytyy batterikin. Noni. Kelpaa. Kelpaa kyllä. Missä se oli nyt se namiska, mikä vaati sen batterin? Kuka tarvii batteria? Häh? Mun on sokkelo. Täällä. Door activate. Okei, missiokin tuli suoritettua suurin piirtein. Nyt sitten, olemmeko me siinä tilanteessa, että pääsemme muukalaiskuningattaren vastaanotolla? Kuningatar. It appears you have found the queen. Eliminate her so that any traces of life may be removed from the area and we can repopulate the colony once again. Edelleen noin luottaa vaan siihen, että joo, kyllä jengi haluaa tulla tänne siirtokuntaan asumaan uudelleen. Kyllä tämä vaikuttaa edelleen tosi mukavalta asuinalueelta. Ei ole yhtään asuntoja hinnat mennään talas tässä näin. Kukapa ei haluaisi tämmöiseen mestaan muuttaa. Okei, tuolla näkyy sen muukalaiskuningattaren tuo munan johdi, tai se. Siinä se on! Eikö sitä yhtään harmita, kun mä rikon sen kaikki munat? No niin, nyt leffalle. Leffalle tyypilliseen tapaan, se olisi granaatilla tohon noin vähän. Noniin. Nyt se lähti, nyt se suuttu! Nyt se suuttu! Oh shit! Katsotaas. Vieläkin heittämällä naamaa. Munakasta tulee nyt kaikista. Se on aika nopea. Pala, vauva, pala. No niin, panokset sitten loppu saman tien. Kokeilasko nyt niitä granaatteja, kun mä kerran säästelin niitä. No niin, ja ohihan ne meni. Okei. Okay. Tekoäly loistaa. Se jäi vaan nyt rokkaamaan siihen. Se sai joku tyhmyyskohtauksen nyt. Aika paljon damagea se kyllä ottaa. No joo, nyt multa on loppunut kaikki panoksetkin.
Hieno taisteluhan tästä nyt tuli sitten. Intensiivinen lopputaistelu. Ah, mulla on muuten noita chargeakin. Mä voin heitellä näitä granaatteja sen päällä. Tai noita seismisiä laukasimia. Hitto, se kyllä kestää. No nyt! Sinne se meni. Jossain aukes joku ovi. Hoidellaan nyt nää viimeisetkin munat täältä vielä. Koska jos yksikin jää jäljellä, niin siitä voi kuoriutua heti uusi muukalaiskuningatar sitten meidän kiusaksemme. Sata, ei kun 8300. Voi ei, sinne jäi vielä jotain alieneita, eli seuraava kierros on sitten taattu meille sen takia. Seuraava kierros. Okei. Se oli vähän antiklimaattinen tappelu, sen takia, että se kuningatar jäi jumiin. Se jähti vaan taistelemaan. Se oli, kai te tiedätte, Abban biisin. Dancing Queen, only 17. Se oli sitten Dancing Alien Queen. Okei. Ehkä se tältä illalta 8. matkustajan seikkailuja, eli xenomorfien sekoiluja. Tätä ei olla vielä aikaisemmin nähty, että muukalaiskuningatar rupeaa meille heittää tanssiesitystä, mutta kaikki on mahdollista näin suorassa lähetyksessä, jotenka se tuli nyt sitten todistetuksi, että alieneillakin on tanssitaitoa. Ja tuo Alien Trilogy jatkuu siitä vielä. Siinä on vielä seuraavaksi päädytään ilmeisesti varmaankin just Alien 3 elokuvan tunnelmiin siinä jutussa. Ja sen lisäksi meiltä jäi todellakin selvittämättä vielä tuo Aliens A Comic Book Adventure, että mikähän se mahto nyt sitten olla se ratkaisu siinä, että miten nämä Space Jokkeet ei tule kiertoradalta ja räjäytä meitä taivaan tuuliin. Mutta se selviää sitten tulevissa lähetyksissä tässä ohjelmassa. Ja tuliko meille 50. tilaaja vai oliko se vaan joku semmoinen jakoilmoitus. En tiedä, tuolla lukee vielä 49, mutta jos mä painan refreshia, niin päivittyykö. Ja siellä myös säätiedotus nyt sitten tässä näin. Keskiyön säätiedotus on, että Imatran suunnalla kuului juuri salaman rysähdys. Eli olkaa siellä varovaisia sitten kaikki liikkujat, sun muut. Kyllä, tuolla lukee nyt seuraajat 50 taas kertaalleen. Kuka tietää? Ehkä hömppäkanava on nyt sitten täällä Twitchin puolella saavuttanut tuon maagisen luvun, joka tarkoittaa sitä, että me voimme sitten ruveta miettimään noita omia kustomihymiöitä ja sitten niin ruveta lähettelemään myöskin uusintoja täällä kanavalla, koska ne on ainakin kaksi asiaa, mitkä avautuvat silloin, kun tuo 50 on tullut täyteen. Jos on hyviä ehdotuksia noiksi emootioiksi, niin ne voi laittaa sitten tuonne Discordin puolelle. Linkin pitäisi ehkä löytyä tuolta alakerrasta tai jostain. Mutta muutoin minusta tuntuu nyt sitten siltä, että minä toivotan teille jälleen hyvää yötä ja kiitän seurasta. Oli intensiivistä alienien metsästystä nyt sitten tässä joitakin tunteja. Ja varokaa, ettei salama iske teitä kuoliaaksi kirkkaalta taivaalta tai jotain muuta sen sortista. Nimittäin sitä on nytten sitten ilmassa. Ilmassa on sähköä. Okei, mutta palataan taas jonain muuna kertana sitten asian äärelle tai itse asiassa hömpän äärelle. Täältä kerralta päätämme tähän tämän lähetyksen. Moikka moi!